Kaikille tulevaisuuden lupauksille, että jos tässä vaiheessa kramppaa, niin se toi on huonosti asia. No niin, kestää, hymy kestää. Hyvä on! Kaata, toi on tämä nuori lupaus ihan. Neljäs oli Jukka Mäkelä, Termakosken moottorikerho, Kari Leipijärvi, Termakosken kolme. Sä voit sen laittaa siihen. Viides Juha oli Teemu Lavikainen, MP-taito 103. Viides Pilke Oja, Jämsän seudun moottorikerho 102. Viides Tomi Luhtasuo, MP-taito 108. Kuudes Tommi Suhonen, HMK 111. 7. Samu Räsänen, Jyväskylän moottoriurheilija.